Hello guys! Clash Royale Ball! Mikä tää nu onkaan? Tervetuloa Clash Royale! Suoritetaan ensin harjoitusleiri. Ok. Kimppuusi hyökätä. Turpakki. Boing. Puolusta sormeja pelaamalla kortteja. Eiku mitä? Pelaamalla kortteja. Ok, laitetaan herrasmies mun perkele. Mitä vittu? Ok. No. Korkealla valetta. Turpa. Vittu. Ra. Haha! Edistä hyökkäystäsi pelaamalla lisää kortteja. Nyt vielä kerran. Haha! Mä haukun. Vihdoin. Mikä vitu mies? Vitu gigates. Joku vitu rekkaat. Kato goblinoita. Räjähti! Wow. Tärkeää, mutta käyttää hetki. Ok. Ihan ok. Mitä vittu? Oota mä no-klikkaan tällä pää. Terroristi! Wow, mun pitää avata arkku. Avataan arkku. Avaat jo. Mikä ke? Noniin, voi vittu. Mitähän muuta? Tää on ku Brawl Stars -kopio tyyli. Ei voi olla, tää on tehty ennemmin. Ritarinen torni. Mikä vittu uusi tyyppi, joku muskelimies? Nainen. Muskelinainen. Sen nimi on Muskeli. Harvinainen kortti. Vitu Pekka. Ok, mä oon ylpeä, mä saan nää tyypit. Mä oon ylpeä. Hehehehe. Pekka, mä haluan katsoa Pekkaa. Kuuluuko sitä ääni? Noniin, voi vittu, ei se ollut tää, se on joku toinen. Ois tää? Noniin, voi vittu. Mikä tää? En mä ole pois. Ok. Onko tämä tähän? Onko tää on aika goofy ja balls, mutta heippa!